V-Log 15. Yes. Meillä on välipäivä. Niin on. Oli haare. Mikä on välipäivä ruotsiksi? Mellandaa. Mikä? Mellandaa. Mellandaa. Ja se on viimeisin kuvattu välipäivä. Ei kun, mitä? Melkein toi... välipäivä. Älä liiku, kun toi tyttö muuten tulee kuvaan tuolta takaa. Aha. Kuuluukohan tää meidän mikrofoni nyt? Mä en tiedä. Onko sun lähemmäs? Ei kun mä... Tää... Kummas päässähän tää on oikeesti? Mitäs sä oli täällä? Eikö se siellä on? No pitäs olla. Joo. Niin tota... Me nyt tehdään tällä, että vähän höpistää olympiasta jotenkin. Joo. Koska se ei sun... Hei, Suski voitti MM-kultaa overall. Joo, onnittelut sinne. Hienosti. Se oli kova suoritus kyllä. Vähän aikaa suomalainen vielä MM-kultaa. Missä? Ei joo. Missään lajissa? Ei aikoo, ei. Kurlingissa on vielä. Niin. Urheilulajissa, joo. Onko se urheilulajissa? En tiedä. Ei ole vähän. Eikä varmaan pääse kuulemme mihinkään iltalehteen. Ei pääse. Ei tulla mainitte. Eikä ainakaan urheiluosiolla. No ei vaan. Urheiluruutu ei ikinä. Se on surkeata. Ei auta mitään. Se oli kova suoritus, mutta ei se mikään yllätys. Eikö suskaan? No ei, olihan se kova. Vaikka se oli pari venäläistä, niin ikään tiedä mitä ne on, kun Ukrainassa kisat. Niin, niin. Paljonko siellä rahaa liikkunut, että tytä pärjää. Niin. Ikinä ei voi tietää, kun tuolla. Se on kyllä totta. Se on vähän lahjottua meininkin välillä. No, mutta kyllä se fysiikan puolesta ei yllättänyt kyllä yhtään, sen verran kova siskus oli. Kyllä. Olympia on siis koska? No, mutta se on viikon päin. Ei me tietäis, koska se on. On se. Näin hyvin seuraa. On se viikon päästä. Siellä on, nyt, siellä on nyt uusimmat Sean Rodenin kuvakin tuli. Joo. Viimeisimmät. Niin on se vähän pieni. Mutta on se kyllä kunnossa. Tosi tyhjä mies siinä kuvassa. Joo, se on. Ei se niin. Oli se kunnossa. Se ratkaisee. Ei, se, ei sillä kuolla siellä. He voi hemmettiä, jos se ei ole kuosissa. Se on niinku kärkiukot on kuitenkin, jotka ihan kärjessä on, niin ne on tosi rapsakas kunnossa. Niin se tulee olemaan kova. Se ei olisiko se huonompainenkaan kuin viime vuonna. Ketäs muuta siellä? Eikä siellä muita. Sä olet nyt hirveästi, aina kun mä mainin sen Big Ramin, niin ruvennut nillittää vastaan, että siitä mihinkään. Ei mä sano siitä mihinkään, mutta en mä usko, että se sijoittuu korkealle. Että niin kuin, tai no mikä on korkealle, mutta niin kuin, ei se nyt... Vitonen? En usko, että se edes top vitosessa. No mikä? Heitäs nyt joku? En mä, no, miten, en tiedä, mä katsoin ne kuvaa, niin kirehän se ei missään nimessä ole. Mä en usko, että se on pelkkää nestettä, mitä siinä on. Että kyllä niin kuin jos 1-2 viikkoa ennen, niin ei oikeasti, jos on tommoset siellä yksityiskohtia erotu ollenkaan. Alaselkät, rutset, takareet, ei ne on niin kuin... Näkyy hanurista vähän. Niin vähän, ja se siinä onkin ongelma. Silloin kun Jeitsi kolmannen aikaa se oltiin 3-4-5 viikkoa ennen kisoja oltiin ihan jäätävässä kuosissa. Niin, mutta kun... se ei kukaan ollut Jeitsin kunnossa sen jälkeen enää. Mm. No on se ollut. Ei. That's my point. Siellä on se ollut. Se voi olla huonossa kunnossa ja pärjätä. Ei tosissaan se ollut Egyptistä, niin se ei varmaan hirveän korkealle mene. Niin, mutta 301 paunaa he oli viimeisin painon mittaus. 20 paunaa liikaa, sen verran se oli liian läski. Kai Green on 300. Mä pelkään, että sekin tuli. Mä näin jonkun kuvan nyt siitä. Mä en tiedä, oliko se ihan uusi kuva noin takaa, missä se poseeras. Ei se, mä sitten, en tiedä. Niin, pelkään, että sekin tulee pikkasen noin jäljessä sinne. Filippi on ainakin ilmeisesti kunnossa, koska näin kanssa jonkun niin. Pätkän nyt. Ja olihan se taas niin paksu kuin olla voi. No niin, jossain, se on mielestäni aina ollut kunnossa lavalla. Se on siihen rytsinyt vielä. Ei, se on kerennyt Kutlerikin rytsimään kerran kuntonsa. No, mutta Fili aina, se on onnistunut piikkaamaan, se on ollut kireä, kun se on ollut siellä, se on täysin kireä ollut siellä lavalla, niin on hankala kuvitella se tänä vuonna olisi poikkeus siitä. Miksi se, ei ole kiertänyt mitään pilipalin kisoja. Ei. Se on mennyt vaan noin isoihin. Onko se kissannut vaan olympiasta nyt viimeiset pari vuotta? Eikö se ole vähän ollut tendenssi, kun, että olympiat ei paljon muualla kisaa? No ei, niin ei nykyään. Ei niitä tarvi mennä, kun ne on varmaan sen verran niin. Hilloa aikaisemmin. Ne kiersi kaikki GP:t läpi sitten voittamassa. No, toi on kyllä niinku, Fili nyt on ennakkosuosikki tietysti. En mä usko, ei kuka sitä nyt sieltä pystyisi keikuttaa pois. Et siinä on niinku... Kaitsu, ehkä. Ehkä joo, mutta se Filillä on omat huonot, siinä on omat puutteensa, mitkä on mun mielestä kohtuu pahojakin ollut, mutta tietyssä asennossa. Se ei se... On sillä, mutta se on niinku sit se kompensoi taas sillä älyttöön. Silloin ne puolet, missä se on hyvä, niin ne on sit niin törkeä hyviä. Sillä on tasaisesti lihasta joka puolella. Sitä on paljon esittää. Sitten niin se legendaarinen lihasmalli, että se on vaan niin täyteen pumpattu kaveri. Se on, niin kuin, se on hienon näköinen. Sehän siinä on noissa
ammattilaiset nykyään, kun ne on kaikki tommosia niinku supersankarimaisen pumpattuja. No. Ne ei ole niinku, ne ei ole kivisiä, mutta ne on aivan upea niinku pyöreitä. Sit kun se genetiikka tulee vielä, että entistä kovempaa jätkää niin tulee niin aina lajin pariin, niin loppujen lopuksi mennään 10 vuotta, jos pro-padausta vielä on, niin mietin minkälaisia siis täydellisyyksiä siellä on. Niin, toivottavasti sinne eksyy niitä. Niin, ajautuu niin symmetriset niin huiput ja balanssi, niin täydelliset balanssi omaavat tyypit, on lihaksi, niin kiinnityskohdat on täydelliset. Niin. Niitä alkaa tulemaan, niin sitten katsellaan Ronnie Coleman ja Phil Heath, että olipas noin aikanaan huono. En tiedä, se on kyllä kaksi niin kovaa, varsin siitä ensin mainittu, että parhaimmillaan on ollut niin jättävää, että, niin kuin, että siitä on kyllä paha laittaa paremmaksi, mutta kyllä mä Heathiin löysin, jos vetoja löysin, niin siihen kiinni, koska se hauska siinä, että se ei ole mikään hirveän iso. Se ei niin kuin oikeastaan mikään iso kaveri, mutta se näyttää niin kuin ihan jäätävältä, että se ei niin kuin paina paljon, eikä ympärys mitatkaan vissiin mitään ihan älyttömiä ole, mutta se, että tuossa on just siinä kehonrakennuksen ytimessä, se kun flexaa lavalla, ottaa ne asennot, niin se on. Se on jotain ihan muuta kuin mitä voisi kuvitella niiden mittojen perusteella. Niin, olisi kiva tietää, miten ei tarvitse painaa 300 paunaa, niin, näyttää paljon, tolta. Paljonko ne oikeasti painaa se lavalla versus sitten niin tyhjennykset? Minkälainen ero siinä on? Voi olla melkoinen. On siinä varmaan iso. On ne niin hyviä, että miksi ne on aina niin järkyttävän hyvässä kunnossa? Niin, ne ketkä on. Niin, tai niin. Siis kyllä top 3 yleensä on aika saatana hyvässä kunnossa. No. Että miten ne onnistuu sen joka kerta tekemään? Niin. Joku Rantsikin, niin se on aina siellä kireä ja aina passiivinen. Joo, se harvoin on ollut ohi, se niin, kunta siellä. Se ei varmaan mene, jos se on huono. Ei. Ja kyllä Heathi mun mielestä on se, joka hommaa vie tänäkin vuonna varmaan ihan selkeästikin. Ja se on, Green on kasvanut, mutta se, että niin kuin 300 paunaa mun mielestä ei. Katsotaan, silloin on mennyt muutaman kerran hutiin se homma. Joo, pahastikin. Joo, ja semmoista, että se on ollut muista ulkona finaalisteistakin ihan muutama vuosi sitten. Ei päässyt edes finaaliin sen takia, kun se oli niin äärettömän vetinen. On varmaan jonkun verran rasvaakin siellä. Toivotaan, että se on kireä niin kuin viime vuonna. Jos on kasvanut, niin saattaa haastaa, mutta sitten jos ei ole paikannut niitä tiettyjä puutteita, että se otti niin selkeästi takkiin muutamissa poseerauksissa, että se, niin kuin, jos ei ne ole parantunut, niin miksi pärjäisi? Tai miksi niin se pystyisi tiputtaa filin sitten? Mitäs veikkaat, kumpi menee korkeammalle massamonsterille, Branchi vai tämä uusi egyptiläinen kaveri? Kyllä mä veikkaan, että Rantsi menee korkeammalle. Se on brutaalin. Ja mä näin jonkun kuvan nyt siitä, kyllä se näytti, että se olisi ollut kunnossa. Okei, se oli pelkkä etuasento, niin kuin anatominen. Ainahan se on. No on, joo, että jos se on siinä iskussa, missä on parhaimmillaan niin kuin se kireyden suhteen, niin menee edelle. Se on hyvä nimi, se on hyvä esiintyä, yleisö tykkää siitä, tuomarit tykkää siitä. Se on iso kaveri pituuteen, se on nähdä. Ja sitten jos se kondis on mitä on sillä parhaimmillaan, niin kyllä mä uskon, että se rämin edelle menee niin kuin nolla perusteella. Se, joo. Kyllä mä toivoisin, että siellä. Kato, jos se Green ei ole ihan niin kuin onnistunut iskeä siihen, niin mä veikkaan, että se Rowden voi olla jopa kakkonen siellä. Joo. Sitä, mutta ne on, niin no, vaikea sanoa noista kuvista, jossakin pukkarissa otettu niin kuva, mutta oli se aika pienen olo. Niin Rowden on mielestäni tyypillisesti semmoinen kisa, just, sehän on aika sen iso, eikö se ole pitkä kaveri kuitenkin? Joo, pitkä. Varmaan 180 jotakin. Joo, ja, mutta kun se on niin äärettömän hienon näköinen lava, se on niitä kavereita, että pukkarikuvista ei voi paljon päätellä. Että se kasvaa se 10 kiloa, kun se pamahtaa sinne lavavaloihin ja alkaa poseeraamaan. Että et siitä ei tavallaan, ei, se efekti ei, mä en usko, että on pukkarissa salikuvissa yhtä iso kuin sit, mitä se on, kun se kiipää sinne lavalle. Kun se pyöreät lihakset tässä rakennet tulee niin oikein, kun se saa siellä. Ja sitten jos se on kireä, niin se on kova paketti, vaikka on ehkä snadisti pienempi niin kuin mitä se kärki on. Ja se on näitä uusia kavereita, jotka on tullut muutaman vuoden sisään. Uusi, mutta ei mikään nuori. Joo, se niin. On, kuitenkin niin, vähän uutta mieltä, koska siellä on pyörinyt sama porukka nyt, niin kuin herra taas kuinka kauan. No, väsyykö sulla käsi? Ei, mä vaihtelen kättä. Noin. Joo, ei hiilikuntun jalosta siihen. Toinen lepää täällä. Ai niin, mulla on sitä. Joo, siihen niin. Pitäisikö, hei. Mennäänkö sä tonnistuu? Kyllä se siinä. Kyllä se tossa pysyy. Kuotsa on lattialla. Emme jaksa. Olisi se. Joo, tossa mä veikkaan kolmen kärki on sama kuin viime vuonna, mutta veikkaan, että Rowden on kakkonen. Kakkonen tänä vuonna. Oi, aika. Ai, jaha. Tää on kyllä. Riippuu sen Greenin, kun, siis se, niin. Jos se ei, kun se mun näytti vähän, mutta. Niin, kyllä jos Greeni kunnossa on, niin se voi uhata jopa Filipin voittaa. Mutta meillä on siellä vielä tämä Jakein tuossa. Katari, se on mielenkiintoinen. Ei tiedä yhtään, missä kunnossa se on. Täysarvotus. Todennäköisesti isona tulee.
jos on onnistunut sen kondiksensa laittaa kuntoon. Sekin on välillä mennyt niinku huonossa kunnossa lavalla niin, ja voittanutkin surkeessa. Okei, se on ollut hallitseva silloin, mutta tota noin. Se parhaimmillaan niin se on niin 2000-luvun alussa ja sitten taas 2009, milloin se oli niin kuin ihan jäätävä se vuosi. Niin se on vähän pahan näköinen kaveri tietyltä osin, mutta sitten onnistuessaan niin se on kova. Ei auta mikään. Joo, sen pitää olla ultrakireä. Joo, siis sehän siinä on. Niin, se muuten näyttää pökkelöltä oikeasti. Ja näyttää se siltikin vähän pökkelöltä, mutta sitten taas ne kovat osuudet on niin kovia sillä. Mutta mua kiinnostaa nähdä. Cutlerillahan on sivuasennot aivan superihuiput. Yksi maailman parhaita asentoja, mutta sillä uudella, sillä Big Ramillä on myös sivuasennot on todella siis tykit. Kiva nähdä Cutlerin vieressä, että näyttääkö ensimmäistä kertaa Jay pieneltä. Niin. Siinä asennossa. Se on mielenkiintoista. Rintasivut, vaikka se on sen paras poseraus. Ja Kaitsu ei oikein, se on brutaalin näköinen sen rintasivuilta poseraus. Ja Fili tekee sen taas omalla tavallaan, mutta se ei ole kyllä ollut siinä niin kuin ihan ylivoimainen mun mielestä aina. Ja se on nätin näköinen se sivuasennot, ne on symmetrisen näköisiä, se on ulottuvuutta paljon, ne on hemmetin paksun näköisiä vielä. Tota noin. Et siinähän sen, niissä sivuasennossa on todella vahva. Kiva nähdä, että tämä uusi kaveri Jättiläinen sitten, kun silloin on oikeasti todella hieno rintasivuilta ja ojentaa poseraus, mutta silloin myös sitten pikkaset kynät. Joo. Sitten voi tulla miikkoja. On. Ja sitten se, mikä sen on se iso, niin sitähän ei vielä mitattu kunnolla niin kovissa kehissä ollenkaan. Se New York Pro voitti, mutta ei se vastus, ei siellä ollut. Niin kuin, no ei ollut. Ei ollut mun mielestä riittävän kova, että pystyisi johtopäätökseen. Toi niin ensimmäinen kerta. Niin kun miettii kuitenkin, että sitähän pitää nyt verrata, se on tuolla tasolla, niin sitä pitää verrata kovempia maailmassa. Ja nythän niin päästään vertaamaan. Niin, nyt päästään vertaamaan. Että se on niin osista kasattu kaveri, että siellä on niin kuin, se balanssi on huono sillä. Siis se, että ylä- ja alakerta on ihan eri parista. Et vaikka se on isompi, niin jalat on niin jäätävät, se yläkroppa pitäisi olla vielä niin kuin reilusti isompi. Et se balanssi on huono. Okei, se on kapea vyötärö. Lihasmalli ei ole mun mielestä kauhean hyvä. Et sille pyöreitä ei löydy. Ja sitten se on niin kuin osista kasattu. Et se on niin kuin, otettu niin kuin hyvät kädet, on jonkun kaverin jalat ja jonkun kaverin keskivartalo. Sitten kun ne löydään yhteen, eipä siitä nyt... Sitten syntyy vähän semmoinen, että se vaan niin kuin ne osat ei kuulu yhteen jotenkin. Lee Heinihän sanoi siinä, Lee Heini teki semmoisen previkan, niin se siinä juuri puhui tästä Big Ramin lihaskypsyydestä, että kun se saa sen saavuttaa sen, niin sitä aletaan niin kuin ehkä, että vielä ei kai ole hänen aika. Joo, ne yksityiskohdat puhutte osalta liittyy siihen, että se ei niin kuin ollut mikään superkireä, ei ollut New York Prossa ja tota, no, ei näytä nyt olevan, ainakaan näissä kuvissa ennen. Ei löydy sitä semmoista sentinpituista uraa joka puolelta roppaa. Ei, se on sitten nähdään, mutta mun mielestä pitkään aikaan oikeasti mielenkiintoisia olympia, koska se tekee paluun sitten. Joo. Todellakin tämä Big Ramin on hyvä sekoittaa pakkaa, kun sieltä tulee yksi, joka on siis isoin kaikista. Niin se on ihan mielenkiintoista, eikä mikään paska kuitenkaan. Iso, mutta ei mikään huono. Ei, mutta on niitä isoja ollut ennenkin, on, niin kuin ihan tämän... ruulista lähtien, jotka on vielä ollut hyvä rakenteen. Siihen ruuliin missään nimessä huonon rakenteen on ollut. Ei, se on hyvä, että sekoittelee vähän, tulee tämä uusi, joka vähän siellä... Erilaisia niin, fysiikoita vähän, paljon. Niin, pikkasen, että jengi kelaa, että miten tämä tulee sijoittumaan. Niin. Ja kyllä mä... On se top 10 varmaan, mutta... On, kyllä mä sinne sen laittaisin, mutta niin jännä nähdä, mitä sä tuomarit arvostaa, että siellä on hiitti, jolla on snadisti huono niin rakenne, tietyllä tosiaan hemmetin pyöreä lihasmalli, paksuu pyöreitä lihasta, näyttää ihan jäätävältä. Sitten siellä on greeni, joka on taas semmoista rakenteellisesti parempi. Lihasten kiinnityskohdat ei ehkä yhtä hyvä, että se pyöreys puuttuu, mutta on taas todella iso kaveri ja sitten kunnossa ollessaan, niin silloin se lihaserottomuus on jäätävä kova. Ja kun miettii ne kaikki kutsit ja urat, mitä sillä menee. Sitten on Roden, joka ei ole niin iso, mutta on hemmetin hieno rakenteinen, joka asennossa niin kuin todella tyylikkään näköinen kisaaja. Sitten siellä on Kotletti, joka taas on niin kuin iso, moninkertainen mestari, osaa sen lavaesiintymisen, yleisö tykkää. Räntsi, brutaali kaveri, vähän pieni niin kuin pituudeltaan, niin se niin kuin hävii automaattisesti siinä jonkun verran näyttävyydessä, vaikka pituuteen nähden on massiivinen. Sitten on Rämi, joka on taas niin kuin iso, joka suuntaan iso, mutta sitten taas uupuu niitä omia juttuja siltä, että se on niin... erilaista kaveria on löytynyt kärkeä nyt. Siinä on Dumarella vähän taas mietittävää, että miten, ketä muuta se loppupoppo on. Dexteri on jännä, nähä se oli viime vuonna mielestä parempi kuin koskaan, ja oliko se neljäs? Joo. Ja niin tilastohäiriö voitti kerran. No joo, mutta ihan ansaitusti toisaalta silloin. Sattu menee, ketä sieltä silloin puuttuu, kun se voitti? Ei sieltä puuttuu, se voitti mun mielestä Kutler ihan ansaitusti silloin. Joo, mutta se on aina kunnossa. Se on joo, se on kunnossa, on aina se sama. Mut niin, se on mihinkään muuttunut. Mutta toisaalta se on aina sama hyvä itteensä, niin voiko siitä syyttää?
ei se ole huonompaa suuntaan ainakaan vanhoilla päivillä lähtenyt. Mielestäni oli viime vuonna parempi kuin koskaan. Ja se on mielenkiintoista nähdä sitten, että se tulee olemaan kärjessä, mutta kuin kärjessä sitten. Se on varmaan siellä top 5:ssä. Kyllä se varmaan, on niin. Kenet sä toivot, että se voittaa? Mikä on sun suosikki? Niin kuin oma suosikki. Niin, jos nyt saisit valita, kuka voittaa, olisi maailman parhaan. Kyllä mä Rodenin haluaisin voittaa. Siinä on vaan niin kuin, mä tykkään siitä, että se on niin kuin pitkälinen kehonrakentaja. Ei ole mikään niin kuin nuori, vaikka tavallaan tulo, ei ole hirveän monta vuotta tuolla tasolla kisannut. Ja se on vaan niin pirun näyttävä kaveri. Et ainoa heikkous on se, että se on ehkä pikkasen ohut selästä. Niin kuin, mutta sitten jalathan se on todella kovat. Ne on sekä isot että näyttävät. Hyvät kiinnityskohdat. Se on kaikin puolin niin näyttävän näköinen paketti. Eikä se nyt pieni. Siis niin kuin, no ei. Et, niin. Niin kuin, niin. Mun mielestä olisi hienoa, että Räntsi voittaisi. Mietin. Niin, tavallaan se on se, niin kuin, niin, se niin, se saatana hobbit. Mietin, kun se tulisi se Mr. Olympia, Räntsi Warren. Se olisi tosi hienoa. Se olisi kyllä tavallaan. Menee takaisin sinne Texasiin. Johnny Jacksonin roikkuu sen selkärepussa. Ja sitten ne. Ai vitsi niitä treeniä, kun ne vetäis kuulee siellä mitalikkaa olla sitten kummut. Molemmat painaa. Niin. Jackson lainailee välillä mitskuun niin. Siellä, joo. Se on niinkö, saaks mun pokaanin lainaa tän viikonlopuksi? Tavallaan toi ois kyllä hieno skenna. Mun mielestä on niin brutaali jätkä, että se on vielä semmonen. Hei, Johnny Jacksonikin tulee tietenkin ollut ihan järkyttävällä yläkerralla ja selällä, mutta ihan törkeä porkkana jalatetta. Siis siinä on niinku rämmin vastakohta mun mielestä siinä, että se balanssi on vaan todella huono, mutta toiseen suuntaan. Se, kuka niin, sen oli nähnyt, hei, livenä? Puikkojalla. Jari sanoi. Joo. Jari taisi sanoa mulle, että ei ku, kuka on nähnyt Johnny Jacksonin sanoa, että se selkä oli ihan siis hirveä kokoinen livenä. Niin se on, kun se on se näyttää kuvis iso, mutta joku sanoi, että oli nähnyt sen takaa, tai sen takana. Että se on ihan käsittämättömän kokoinen se selkä. Se, se on leveä, se on paksu, se on niinku... No maastavettäjän selkä, joka on vittu vähän hiottu podauksella. Ja sit on kuitenkin siistin näköinen kapea vyötä, on hirveet rinnallihakset, aivan jäätävä koot peksit, isot kädet, olkapäät. Mutta se on niinku mä sanoin, se on niinku balanssi on myös sillä huono, niinku se on rämmillä toiseen suuntaan. Niin tällä se on taas sitten, kun yläkroppasta mennään alaspäin, niin se ei, vaan, ei voi pärjätä tietysti tuolla valassella, mutta niin kuin, no se, siihen kun saisi tajottua, niin, tajottua sopustaiset jalat, olisi melkoinen ilmestys. No, se on kyllä hupaisa pariskunta, kun ne treenaa siellä. Oh. Mutta se on tosi hyvä hieno skenaario, kun ei Räntsistä ole vaikea olla pitämättä. Ei, kun mun mielestä miten se on vaan niin. Se on niin kuin bisnesmies siellä ja se on ihan oikeasti, se on totaalista. Treeniä koko ajan. Ei se mitään järkeä olevaa siellä treeneissä mun mielestä. Jos se on totta. Niin, ei se vaan niin kamera tähtiä pois, ne varmaan tekee hilipatihippaa siellä. Mut mun mielestä se on niin jotenkin hauska ulosanti, kun se on semmonen jämäkkä ja sotilaallinen. Ei paljon hymyillä. Ei niin. Mut silti se vaikuttaa lepposalta. Se on varmaan. Mut tossa toi on niinku se kärki. Ketä me laitettiin, kun mennyt 6 kaveria top 5 vai? Se on tunkua niin vähän. Että. On, mutta se tosi tekee hienoa. Niin sitten jos on noin katsoa, että Wolfe, missä kunnossa on. Jotkut kuvat aikaisemmin niin näkee, että olisi kasvanut ihan pirusti, mutta sitten ei taas silloin kanssa niitä puutteita saa siellä. Pitkä selkä. Niin, mutta kyllä ne olisi korjattavissa myös ainakin osaltaan poseerauksella. Unohdettiinko me ketään? Kato nyt puhelimesta, ketä sinne tulee. Siellä unohdettu, joku on unohdettu kuitenkin. Joku tosi tärkeä nimi. Ei ole. Kato nyt siitä. Mistä se täältä näkee? No, pistä 2013 Olympia. Mr. Olympia Qualifiers. Mm-hmm. Me ollaan unohdettu kuitenkin joku tyyppi sieltä. Rollstari tekee paluu. Joo. Hirveitä se uudet kuvat, ne viimeisimmät. Tää on näkynyt siitä. Voi Jeesus, se on hassu. Miten se paksuus on häipynyt joka paikasta, mutta se on jäänyt keskivartaloon. Niin, se ei syö paljon. Ei, kai se syö paljon. Koko ajan, niin kuin... Se ei palautunut ollenkaan. Ei. On se karun näköinen raakille enää. No, mutta se on niinku... Se on ollut niin hieno kyllä, jos katseli vähän aikaa sitten, että sä olet vanhoja kuvia. Niin... Joo, 90-luvun lopullakin. Ja... Jeesus, se ei tuommoista niinku... Mistä Rallupia 2013? Kyllä, ketä siellä nyt on? Mitä me ei ole vielä huomattu? Että ei tehdä etikettivirhettä ja unohdetaan joku, tiiäksä? Niin, se olisi kyllä noloa. No, sitten täällä on tämmösen niin semipotentiaali kaveri, joku Brandon Curry, joka ei ole ikinä kunnossa. Miksi se olisi todella kova, jos se olisi kireä? Niin, no siis se niin kuin... on kyllä joo, mutta ei se koskaan ollut. Samoin on se yksi suunsoittaja aina kauheasti. Ja aina vajaa. Niin joo. Se, mä en muista sen nimeä, joka aina tappelee.
tosi, tai tappeleet on Johnny Jackson kanssa kukaan vahvin. Aa niin, joo. Ei se ikinä mikään hirveän hyvä ollut, mutta se on kuitenkin ihan, se on kauhean sulusoitto, mutta ikinä se ei ole kunnossa. Ei se siellä pärjäisi kyllä. Niin, toi, siis toi on jännä nähdä sentopaani. Aa, se tulee takaisin. Joo, se tulee kisaan ja se on potentiaalinen kavereita. Jos on kirja, se on iso, se on suht mallikas. Jos se vetää itsensä kireeksi, niin katso, jos se on kehittynyt vielä, se on jännä nähdä, miten se sijoittuu. Minkä se voitti Arnoldin silloin vai mikä se oli? Se, jonkun pro-kisan se voitti? Jonkun se voitti, musta mikä se oli. Ei se Arnoldin kyllä voittanut. Se on jännä nähdä, että se on ihan varmasti siellä top 10 kunnossa ollessaan. Nyt on tää Suomen kisan voittaja, mutta saa nähdä sen, ettei kympi parhaan, se on sen pieni kaveri. Joo, liian lyhyt sinne porukka. Miksi se on 2-2? Elsbjaum Mamdou on nyt se Bikrami, on vissi. On. No kun sit on niin monta eri nimeä, en mä tiedä mikä väännöstä. Se on mun mielestä, en mä tiedä. Tony Freeman, mutta siitä on varmaan aika pikkas, tai se saa seuraa niin kovaa tos noin, et en usko, että se niinku... Nimellä menee ehkä niin vähän ylöspäin siellä, mutta alkaa olla ikään tosiaankin sama paketti joka vuosi. Tää on mielenkiintoista, että se Cedric McMillan, vaikka en siitä niinku niin aikaisemmin joo, pitänyt, tuo. Koska... Jos on kireä, se on kyllä miekossa, se on iso kaveri. Se on näyttävä, malliikas, pyöreät lihakset. Vähän vajaa, deltsit on huonot, niin se näyttää välillä vähän hassulta. Pienet olkapäät, kun se on niin jäätävät ne kädet. Mutta se on jossain kireeksi nyt onnistunut vetämään. Se viimeisessä ei ollut, kun se kisas, ne ei ollut kireä. Ei ollut ja jäi tyyliin niin top 5 ulos. Joo. Mutta se on jännä nähdä, koska siinä on mun mielestä niin potentiaalia. On hurja rakenne, pienet nivelet. Niin kuin iso Sean Roden. Iso Sean Roden, joo. Ei ehkä ihan yhtä hyvä rakenne, mutta... Niin, kun... mutta siis niin kuitenkin ihan... Siis niin kuin tommonen iso äijä huippurakenteella on niin kuin todella harvinaista. Oh. Pienemmillä kaverilla voi olla parempi rakenne, mutta niin. Mennään pitkään äijään, niin se on aina jotenkin vähän honkkeli. On, se on joo. Niin, se on oikeasti pitkä, se on vissiin lähemmäs 109. Niin, ja kun tuon Wolfikin on vähän pidempi kaveri, joo. Niin se kuitenkin alkaa vähän siellä, se torso menee sinne tänne. Niin... Joo. Kyllä se trikki on kyllä oikeasti, jos se on kunnossa, mutta... No. Et se on kyllä varmaan aika jäätävän näköinen, jos totta katsotaan nyt pääsee vuosiin. Sitten on tietysti näitä, että sit, kyllä mielestäni sinne, niin, ei täällä oikein... Rivimiehiä. Rivimiehiä. Et no Pakulski tietysti, mutta sille ei se rakenne riitä. Se oli todella kova näköinen vaan se viime kisassa, missä se oli kireä, mutta se on niinku... Toni Katajan näköinen kaveri. Tonistuisi semmoinen, tonistuisi iso. Niin, joo. Tavallaan pussi on hurja most muskulaari. Se oli kovan näköinen se mousti sillä kyllä. Sitten, niin. Johnny Jacksonit täällä, Victor Martini, sitten ei näe eri. Eihän miten Victor on päässyt sinne? En mä tiedä, näin täällä lukee. Nää on vissiin viralliset sivut. Eihän se olisi... Miten vitus se sinne pääsee? Mä en tiedä, milloin nämä päivitetty, kun täällä on niinku tätä puolalaista Robert. Piotrkovic ja mun mielestä se on niinku, eikö se hajottanut itsensä, että ojentaa ja leikattiin niin, vähän aikaa miten sitten. Miten Victoria on voinut, eikö se pidä karsia? Niin, hyvä kysymys. Mun mielestä karsi vaan New Yorkissa eikä päässä. Täällä on tää Dejekki, tää Lionelkin laitettu, missä se sit vissi kisasi siellä Vegasissa Suomen jälkeen, saikin ei, sieltä sen paikan. Ei kun sehän menee pisteillä. Mutta, niin joku pääsee sieltä. Niin, että se kumuloituu ne pisteet. Joo. Ei se tarvitse voittaa, mutta mun mielestä Victoria on maannut sairaalassa ja linnassa ja ei se ole paljon kilpailu. Pääseekö siihen jonkun aikaisemman vuoden voittaa? No tämän vuoden kilpailusta. Sen vuoden niin. Siis ne pistit kilpailu. No okei, okay. Ei kerkeä kasvamaan Victoria takaisin. Ei riitä aika. Niin, joo. Ei riitä. Täällä on tämäkin, että täällä on Men's Open Point Standings, tämä pistetilo. Tony Freeman, Johnny Jackson, Lionel Vejek ja Pakulski. On täällä näitä pisteillä täällä on mennyt. Ja ne on ne, jotka on päässyt niinku jo. Joo. Hide näköjään, onks siihen? Onks Hidekin mukana? Menikö se alempaa? 202? Ei, mun mielestä jäänyt ulos niinku. Ei kai se 202. No, kovasti se kelas viime olon pelkeen. Turhan siellä pyörii isojen miesten seossa. No joo. Mutta... Meppä Hide seisoo sinne Flex Lewisin viereen, niin... Kireyskin vähän huono homma, kun se jätkää vaan niin mieletön se Flex Lewis. Se on ihan mieletön rakenne. Tai siis niinku se lihaspyöräys. Niin, lihaspyöräys on siellä, se paksuus. Niin, se on niin pohkeeton hirveet ja porkuton hirveet. Se on vaan hienon näköinen. Silloin muuten pitäisikö vähän se ottaa sitä alempaa sarjaa, pienempiä sarjaa. Siitä tuli myös mielenkiintoinen tänä vuonna se kärjen osalta, koska Flex Lewis, mutta sitten... Kevin English. Kevin English tulee takaisin. Ja sitten, niin tulee. Siitä oli
siinä oli joku todella radikaali tehty semmoinen niinku video, missä oli joku Return of the King. Okay. Sehän vei sen ennen kuin jäi eläkkeellä tai tauolla tossa noin. Ja parikin kertaa vissiin putkeen. Sitten mä tykkään siitä David Henrystä. Se, no, on, niinku, se on hienon näköinen. Näytti kasvaneen, hanskat oli ainakin niinku aika mellevän näköinen, se iso selkä. Että se on niinku... Siitä tulee mielenkiintoista. Mutta olisi se hieno, kun se Hide tiputtaisi sinne. Kuule, hei pojat, olisi ihmeessä. Ai, nyt tulee läskiluokan kaveri tänne. Joo. Ja kuinka kireä se olisi? 202? Se ja se appasvaurius. 212, joo. Se ja se appasvaurius, molemmat kiva nähdä siellä. Niin kuin olemassa sarjassa, pienemmässä sarjassa. Koska se varmaan... Eikö se appasvaurius meekkis? Vai meneekö? Ei, me, kun se on yleisessä kisaa. Mikä se sinne änkee? Sehän on hilkulasia alempaa. Niin, kai se on aika lähellä. Se on niin lyhykin. No olisi kiva nähdä molemmat siellä. En tiedä, tossa se kärki tulee olemaan varmaan. Siellä on 4 kovaa kaveria mun mielestä niin ennakko siellä. Se on Eduardo Correa, jossa kisaa tämän vuoden, en tiedä. Se on hieno. Se on niin kireä. Se rakenne ehkä vähän huono, mutta se on jäätämän. Sitten harvoin näkee tuommoista erottuvuutta, mikä sillä on. Se oli kolmannen viime vuonna. Henry Louis ja sitten on tämä ex-kuningas. Tämä on just Kevin English. Niin. Kyllä musta tuntuu, että flexi vieto edelleen. Meinaatko? Ei, kuka se viime vuonna veikään? Ei, Flexi vielä veikään. Vei. Mun mielestä se on vaan niin, se on niin elastinen. Voisin vetää tuon Henryn kyllä kiinni ihan vaan sen takia, kun mä tykkään sitä enemmän kuin Flex Lewisista. Ja ei se viime vuonna ollut missään myös huono, jos parantaa vielä tänä vuonna. Niin. Se jää aina vähän varjoon se alempisarja jotenkin sillä lailla. Joo, jotenkin, vaikka ne on hienoja, niin kun ne on kireitä. Niin, ja ne on, oikeasti otetaan sieltä, niin jätkät seisomaan tänne niin kuin meidän... poikien viereen, niin onhan ihan jättiläisiä sitten vaan niin, mutta ne jää vaan niin varjoon sen pääkisan jotenkin. Se on vähän niin kuin... kaksi olympiaa kruunataan. Joo, kaksi olympiaa. Niin. Toisaalta se on hyvä, että siellä on toi niin 212, että eihän se estäs niitä menemästä isojen poikien sarjaan. Niin saa. Jos saa sinne mennä. Niin, sen, jos vaan rahkeet riittää, niin tota noin. Niin. Tervetuloa vaan 90 paunaa isompia kavereita. Niin. Olisi mielenkiintoista nähdä joku Louisi siellä. Miltä se niin kuin näyttäisi? Siellä niin kuin... Niin. Se, miltä se ihan aidosti näyttäisi siinä, niin kuin niiden rinnalla? Se ei muuten ikinä seissykään niiden vieressä. Ei ole. Ainakin se on omassa sarjassa. Joo. Silloin noin. Joo, ei ole. Sillä kävisi niin kuin Hidelle. Elikkä se on pieni. Se on pienihän se on. Niin. Se ei ulottuvuudet ei riitä. Niin. Se on vaan huono, kun se tulee niin kuin 30 senttiä pidempi ja 40 kiloa painavampi Cedric viereen seisoo. Se, vaan se huomio ja se silmä menee siihen Cedriciin valitettavasti. Niin. Se menee joo. Ei sille voi mitään ihmisen... Niin kuin, visuaalisesti, se on niin. Isompia ja vie huomioon. Se on justiin. Tästä tulee kyllä mielenkiintoa. Mä laitan ton kärjen sinne olympiaan. Siellä on Heathi, Rodeni, Greeni. Sitten on jännä joko toi Kotletti, jos on kunnossa, tai sitten tää, no, Rantsi. Dexteri, Rami. Mä otan kans Heathi. Settopani Wolfi. Mä veikkaan, että se on tommonen. No tästä voi sitten katsoa. Mä veikkaan, että se on... Heathi vie edelleen. Greeni menee kakkoseksi uudestaan. Cedric McMillan tekee järkyttävät nousut ja nousee kolmanneksi. Tulee ihan tykkikunnassa kolmanneksi. Neloseksi tulee Cutleri. Viidenneksi tulee Branchi. Kuudenneksi tulee... Älä unu, se on, sä tykkäät sitä Egyptin pojasta. Mihin se on? En mä, no, se on Egyptistä. Se ei pärjää siellä. Niin. Kuudenneksi tulee... Kyllä se Sentopani heittää kuudenneksi. Mennäkö se Rodeni unohtaa? Anteeksi, joo, mä unohdin Rodeni. Rodeni onkin kototien paikalla neljäntenä. Kyllä. Ei, Rodeni on kakko. Ei. En mä sano. Tarpeeksi paljon kuin vaihtoehtoja, niin osuu oikeaan. Sitten voit sanoa, että hei, mähän sanoin. Joo, nyt se meni näin. Heath, Green, Roden, Cedric McMillan, Cutler ja Rantsi. 7 on Big Ramy, 8 on Sentopani. Ja sitten siitä eteenpäin mitään väliä. Ei mitään väliä. Kukaan ei muista kuitenkaan. Ei. Mä veikkaan, että toi voi olla aika lähellä. Se on. Kyllä mä tykkäisin nähdä sen Egyptin pojan, niin kun sitä on niin paljon hehkutettu, miltä se oikeasti. Mä veikkaan, että ei näytä kärkeä vastaan hirveän kovalta. Ei etuasennus. Sivuasennus näyttää hyvältä, mutta ei. Ja sitten eikä taas... takaasennus, koska se selkä nyt on vaan
se ei näytä paksulta, eikä se näytä hirveän isolta. Et sit kun miettii se hiittiselkä, kun se läväyttää sen auki, niin se on melkoinen kasa sitä kolmiulotteista lihaa. On se, se, niin kuin... ja se vaikka se Bikramin sivuasento on uber kova, niin katsotaan kuinka kova se on, kun viereen tulee Jay Cutleri älyttömän kovalla sivuasennossa. Mutta niin. Kiinnostaa se, että kun, sit kun verrataan, niin onko se enää niin kova? Niin. Vai onko Riini, niin, jolloin... Niin. Niin, vai onko se niin, että se on oikeasti ihan törkeen kova, sitten se, että se vie niitä sivuasennossa? Ei tiedä. Viikon päässä selviää. Mun veikkaus, että ei näytä sitä ihan kärkeä vastaan niin kovalta, mutta se on niin kuin, viikon päässä selviää. Turhaan sitä sen enempää tossa. Tässä on nyt puoli tuntia länkytetty. Tulipa pitkä. Jos mä uskaltaisin, niin sitten mä mennään naisten bikiniin. Joo, aletaan käymään. Joo. No, naisten olympiaveikata. Pikini meni siinä. Se meni siinä. Näinkö se? Näinkö? Vilahti oikein. Sitten on koko kisojen kovin keho rakentaa Irish Kyle. Miehet ja naiset mukaan lukien. Irish Kyle. Irish Kyle. Onko se 9. haussa vai monettako silloin 8. peräkkäistä? Se on... Taitaa vetää semmoista suoraan siellä, että... No. Sitten kun se lopettaa, niin se ei enää voita. Joo, voittaa 30 olympiaputkea. Putkeen. Mutta tota noin, tässä oli, tuli pitkä previkka ja tota noin, katsotaan, osuuko siellä yhtään raksia oikein. Tehdään vielä toi pro figure. Ja sitten tota, men's physique. Se on tosi semmoinen. Hei, siellä on kuitenkin Kati Alander ja Anna Virmanenkin vielä meidän suomalaisia kilpailijoita. Katsotaan sitten, mitä heille käy. Niitä ei saa unohtaa, että se on tota, kova juttu, että pitkästä aikaa. Niin pitkästä aikaa. Se on jännä nähdä Hollanderikin, mitä se pärjää siellä. Kovassa kunnossa oli. Toivo on niin kuin parasta, että sijoitus olisi kohdellaan kanssa siellä. Hän oli tyytyväinen. Tuossa kuvauksessa kertoo, että kun pääsi olympiaan ja ihan realistisesti, mitä mä sanoin, että mä nyt voittamaan sen. Realisti pitää olla tietenkin, että kun niin. Suomesta tullaan, niin, niin siellä vaikuttaa. Siellä on, niin, siellä on pitkä matka sinne kärkeen sen takia, että siellä on kaikki. No, tarpeeksi kova kuin niin on, ja katsotaan, niin. Onko. Mä toivon, että Kati on hemmetin hyvähän se on. Siitä ei pääse mihinkään. Katsotaan, miten pärjää. Niin tota... Oliko siellä muita sarjoja? Meidän se loppukaan se loppuleikka, se tähän päätetään. Eikö näin? Kyllä se loppuu tähän. Palataan salilta taas, kun kenet. Hyvä, jees. Hyvä.